Hei, tervetuloa Elämäsi toinen kevätohjelman meditaatiomaailmaan. Olet saanut CD:n, jossa sinulla on mahdollisuus tutustua erilaisiin meditaatio-ohjelmiin. Nämä opastetut visualisointimeditaatiot vievät sinut matkalle tutustumaan erilaisiin meditaatioihin. Usein me epäilemme meditaatioita sen vuoksi, että ne ovat aivan outoja meille, ja siksi emme edes uskalla lähteä tutustumaan meditaatioihin. Mutta meditaatio on myös rentoutumista, rauhoittumista ja hiljentymistä, oman itsensä kuuntelemista. Samalla kun lähdemme liikkeelle antaen aikaa itsellemme, voimme myös kuulla sielumme viestejä sekä kuulla, mitä erilaisilla henkioppailla tai enkeleillä tai omalla itsellämme on viestintää meille. Nämä viestit tulevat yleensä intuitiivisina viestinä, ajatuksina, vain poksahtavat meidän päähämme, mutta luota niihin, sillä ne ovat juuri niitä, jotka vievät sinua eteenpäin. Aloittaessasi meditaation, ensin on tärkeää, että valitset hyvän, rauhallisen paikan, jossa kukaan ei häiritse sinua ja sulje kaikki häirintätekijät, kuten puhelin, TV, radio. Ja varmista, että sinua ei todellakaan häiritä tämän ajan. Voit istua rennosti tuolissa, lattialla ristiistunnassa tai jopa maata sängyssä. Kun lähdet liikkeelle, varmista myös, ettei sinulla ole jotta vaatteet eivät kiristä sinua. Ja tällöin ne eivät myös häiritse sinun syvää hengitystäsi. Meditaation ei tarvitse olla tosikkomaista, toistuvaa. Joka kerta voit meditoida eri tavalla. Ja siksi olenkin valinnut sinulle 5 erilaista meditaatioita, joiden avulla voit opetella meditoimaan ja myöhemmin hankkia muita meditointeja. Niiden avulla pystyt vähentämään stressiä, rauhoittamaan itseäsi, ja kun hallitset meditoinnin, tulet huomaamaan, että se vähentää todellakin stressiäsi, alentaa verenpainetta ja tunnet hyvän olon sen jälkeen. Pystyt nukkumaan yösi paremmin, etkä tule niin ärtyisäksi niin helposti. Meditoinnilla on todella mahtava vaikutus sinun hyvinvointiinsi. Ja siksi haluaisinkin sinun nyt kokeilevan esimerkiksi tätä perusmeditointia ensin, jos olet ensimmäisen kerran meditoimassa. Nämä meditoinnit johdattavat sinua visuaalisesti, joten rauhoita mielesi, rentoudu sen mukana ja kuuntele tätä opastettua meditointia. Toivon, että sinulle jatkossakin on halu kuunnella näitä meditointeja ja voit kuunnella niitä niin usein kuin haluat. Ja jos mielesi tulee opetella jotain uutta, niin voit hankkia muita meditointeja nettisivuiltani www.souljoysc.com. Mukavaa meditointia!